No niin, hyvä yleisö täällä Rosebud-kirjakaupassa ja, tai kirjaesittelyssä ehkä, miten nyt vaan. Ja olemme tässä lavalla sen vuoksi, että kerromme erilaisista järjestötoimista, jotka liittyvät rauhan kysymyksiin, ydinaseriisuntaan. Äsken puhuimme Gaasan ja Länsirannan ja ylipäätänsä palestiinalaisten tilanteesta. Ja nyt puhumme kapinasta. Nimittäin ilmastonmuutos on yksi näistä ihmiskuntaa maapalloa koskevista eksistentiaalisista kysymyksistä. Pohjoinen pallonpuolisko lämpenee nopeimmin. Ja kaikki nämä tavoitteet, joita Euroopan unionissakin on asetettu, niin vaikuttaa siltä, että nyt semmoinen tietoisuus ja sitoutuminen hiilidioksidipäästöjen vähentämiseen ja ylipäätänsä ilmastotoimiin luonnon ennallistamisasetuksen ja monien muiden toimien kautta on jäämässä tämmöiseen keskusteluun, että on liian kallista. Mutta mehän olemme sitä mieltä, että se vasta kalliiksi tulee, jos ei nyt toimita. Mutta me ei nyt puhuta niinkään ilmastonmuutoksesta, vaan siitä, että tähän tarvitaan kapinaa. Ja tässä vieressäni on Elokapinan aktivisti. Kerropas, kuka olet ja miksi olet mukana Elokapinassa? Kiitos. Minä olen Elokapinassa mukana siksi, että IPCC-raportti 2018 herätti minut siihen karmeaan todellisuuteen, jossa me elämme. Joka on tietysti 2018 jälkeen valitettavasti vain pahentunut hirveän monella saralla. En väitä, että mitään ei olisi tehty tässä 2018 jälkeen, mutta liian vähän. Se on se, ja siksi minä yhä olen kapinassa. Ja kapina on antanut minulle huikean Elokapinan yhteisön elämääni, joka on hyvin erilainen kuin meidän kaikki tämmöiset hierarkkiset järjestelmät, koska yksi tämmöinen yksityiskohta itse Elokapinasta on se, että se on ei-hierarkkinen. Ja se on sillä tavalla niin kuin enemmän demokraattinen kuin monet hierarkkiset järjestelmät. Ja siellä pyritään nimenomaan vahvempaan demokratiaan. Tiedän, että Elokapinaa syytetään siitä useimmiten, että me kavennamme demokratiaa. Sitä me emme tee. Me päinvastoin toivomme kansalaisfoorumilla esimerkiksi laventavamme demokratiaa, jolloin satunnaisotannalla otetut henkilöt päättämään tai tarjoilemaan hyviä päätöksiä poliittisille päättäjille nimenomaan laajentaa demokratiaa. Ja tämä on esimerkiksi kansalaisfoorumista semmoinen harmittava väärinymmärrys usein ollut, niin esittelen tämän, mutta minä olen henkilökohtaisesti Raili Nylund, ja siellä Elokapinassa minut tunnetaan semmoisella lempinimellä, kun meillä on sellaiset lempinimet käytössä, mutta sekin on aika julkinen jo, niin voin sen tässä sanoa, että olen Rile Elokapinalainen. No niin, mainitsitkin Rile Elokapinalainen tässä sen, että saatte ehkä jonkin verran arvostelua siitä, että te toimii ikään kuin demokratian sääntöjen mukaisesti, mutta stop, sanoisin minä. Demokratiahan ei ole vain edustuksellista demokratiaa, eikä demokratia missään yhteiskunnassa toteudu sitä kautta, että käyttää äänioikeutta. Ymmärrän, että äänioikeus on tärkeä puoli äänen tekemisestä kuulluksi, mutta siihenhän tarvitaan aina myöskin kansalaisyhteiskuntaa ja myöskin suoraa toimintaa. Ja sitähän Elokapina nimenomaisesti on. Ja kerropa nyt se, että miksi te haittaatte liikennettä? Siksikö, että saatte otsikoita? Vai olisiko jotain muutakin mielessä? No valitettavasti se ei ole meidän niin kuin tarkoituksellista, että haittaamme kenenkään elämää. Se on sen sivutuote, joka on siksi, että ilmastokriisi on niin vakava ja niin konkreettisesti kriittinen hätä, jossa me elämme jatkuvasti, niin sen suhteen pitäisi tehdä paljon enemmän. Ja kansalaistottelemattomuus on tutkitusti tehokkaimpia keinoja vaikuttaa siihen, että kriittisesti tärkeitä asioita otetaan esiin silloin, kun ne eivät ole poliittisesti hyväksyttyjä. Ja tämä ehkä on ilmastokriisin suhteen tällä hetkellä se valitettava tosiasia, että ei ole poliittisesti hyväksyttävää tukea edes ilmastokriisin eteen tehtävää työtä. Siinä olemme vähän samassa kuin rauhantyökin, että meillä on valitettavasti tällä hetkellä tällainen valitettava poliittinen
kulma, ehkä tämä on minun henkilökohtainen ajatukseni, tämä ei ole mitenkään Elokapinan jakama ajatus, mutta sanopa sen yksityisen mielipiteeni ääneen, koska Elokapinassa jokainen on samalla, kun hän on osa yhteisöä, niin hän on myös yksilö, ja siinä mielessä on erikseen Elokapinan nimissä sanottuja asioita, ja voi olla yksilön nimissä sanottuja asioita, ja itse tavallaan pidän sitä tärkeänä, että poliittinen ilmapiiri pääsisi sillä tavalla ehkä oikeudenmukaisuuden puolelle vahvemmin, että rauhantyö tai kansalaistottelemattomuus tulisivat hyväksytymmiksi Suomessakin käyttöön, ja niihin ei suhtauduttaisi niin kriittisesti kuin tällä hetkellä niihin suhtaudutaan. No nimenomaan moninäkökulmaisuus, moniäänisyys, monenlainen tapa toimia kuuluu demokratian, ja kansalaistottelemattomuus on yksi näistä tärkeistä. 60-luvulla rauhanliikkeen näkökulmasta oli erittäin iso asia tuo kansalaistottelemattomuus siinä, että ihmiset, että monet nuoret miehet kieltäytyvät menemästä armeijaan, ja siitähän sit poiki kaikenlaisia oikeudenkäyntejä ja vankilatuomioita ja niin edespäin. Ja kun tuossa äsken puhuttiin tästä Palestiina-kysymyksestä ja apartheid-vastaisista vyöhykkeistä, niin siinähän tuli esille hyvin minun mielestäni se, että yksittäiset ihmiset pystyvät aikaan saamaan muutosta. Ja tietenkin Elokapinan ympäriltä tulee heti mieleeni Greta Thunberg, joka aloitti yksinkertaisen pienen mielenosoittamisensa, kansalaistottelemattomuutensa, ja on saanut aikaan sitä tietoisuuden lisääntymistä, mitä ilmastonmuutokseen ja sen torjumiseksi tarvitaan. Tarvitaan siis tietenkin näitä kansainvälisiä sopimuksia ja montaa muuta asiaa, mutta tarvitaan myöskin ihmisten ajattelutavan muutosta, ja sitä kai Kapina nimenomaisesti haluaa tuoda esille. Kyllä, ja sanon sen verran myös kiitoksia, että Greta Thunberg tukee toki paljon myöskin Extinction Rebellionia, joka on siis Elokapinan niin kansainvälinen nimi, mutta Greta Thunberg on tullut esiin Fridays for Future nuorten järjestön kautta, että ei oteta Gretalta kaikkia kunniaa, mutta hän on tehnyt suuren työn koko maailmassa ilmastokriisin esiin nostamisessa. Se on aivan totta. Ja Elokapinan tavallaan tämä kapinointi on sitä, että kun me olemme huomanneet ja todenneet, että muut keinot eivät pidä sitä mediassa, eikä media oikein tahdo kunnolla uutisoida. Toki täytyy myöntää, että siinä on tapahtunut parannusta myös sinä aikana, kun Elokapina on Suomessa toiminut 5 vuotta, niin on enemmän ja enemmän ollut myöskin ilmastokriisistä erilaisia kirjoituksia, ja ne on lisääntyneet. Välillä jopa on ollut erityisiä ilmastokriisiin puuttuvia toimittajia töissä, mutta ne ovat vähän tuuliajolla välillä, eli niihin ei se rahoitus ole niin pysyvää. Mutta nyt me olemme menossa kesällä kohti sellaista isoa kampanjaa kuin myrskykapinaa, ja se on nyt tämmöinen Suomen olosuhteissa ja Suomen mittasuhteissa Helsingissä pääasiassa, mutta vähän myös muualle Suomeen varmasti levittäytyvä kampanja. Ja myrskyvaroitus alkaa 7. päivä kesäkuuta, ja se on 13. päivään. Meillä on 2 jaksoa siinä, 7.–13. Meitä näkyy liikkumassa, mutta varsinkin se 7. päivä kutsun kaikkia mukaan tulemaan tähän 7. päivän kapinaan. Meillä on vielä menossa erilaisia ilmastotilanteista ja infotilanteita pitkin Helsinkiä. Osa on etänä, ja löytyy hyvin helposti Extinction Rebellion tai Elokapina meidän oman kotisivun kautta. Ja toinen jakso on sitten, kun on hiukan huilattu juhannuksena, niin jatkamme. Niin kuin Suomessa kuuluu. Kyllä, ja jatkamme heti juhannuksen jälkeen 25.–30. päivä toisen tällaisen kapinaviikon. Eli meillä on 2 viikon kapina, jossa lepäämme välillä. Tämä lepääminen on osa ja hyvin autenttisesti jotenkin sisäinen osa Elokapinan yhteisöä, sikäli että me nojaamme myös uusiutuvaan kulttuuriin, myös siinä, mitä me teemme. Että tarkoitus ja ajatus on siinä, että kukaan ei polta itseään loppuun toimiessaan aktivistina. Ja tarkoitus on, että myöskään luonto ei pala loppuun. Ja siksi ilmastokriisin asiaan puuttuminen on niin tärkeää, että kapina tarvitsee kaikki. Kapinointia on myös se, että tulet vain tukemaan mielenosoitusta, josta olet havainnut, että sellainen on liikkeellä. Tai jos satut olemaan Helsingissä liikkeellä, niin tulet sinne mukaan tukemaan sitä, koska ihmisiä tarvitaan kapinaan, jotta
se todellakin nousee sillä tavalla uutisiin, että ilmastokriisin tilanteeseen meidän poliittisten päättäjien on pakko alkaa toimia vahvemmin. Ja tämä on se todellisuus, eli koska ilmastokriisi vaatii akuutteja toimia, niin niitä pitää lisätä. Ja nimenomaan siihen tarvitaan yhteisön painetta, tässä Suomen kaikkia Suomessa asuvia ja eri puolilla Eurooppaa toimivat Extinction Rebellionin järjestöjen eri puolilla olevat henkilöt tekevät kapinaa omissa maissa, mutta meidän kapinan vastuu on täällä Suomesta. Niin kuin huomaatte, niin elokapina ei ole vain nuorten asia, vaan se on meidän kaikkien asia, ja isoäiditkin toimivat sen puolesta, että tietoisuus ihmiskuntaa uhkaavasta eksistentiaalisesta uhasta, jota ilmastonmuutos on, niin tulee tietoisuuteen, ja me ymmärrämme, että se ei ole kysymys niiden ratkaisemisessa, vaan akkuteollisuudesta tai harvinaisista metalleista. Kysymys on myöskin kiertotaloudesta ja ennen kaikkea ajattelutavan muutoksesta. Meidän täytyy kysyä itseltämme, tarvitaanko me kaikkea sitä, mitä me kuvitellaan tarvitsevamme. Nyt saat sanoa vielä, Rile, jotain tärkeää. Olet partiolainen ollut aikanaan, kuten minäkin, ja olet valmis, niin mihinkäs nyt olet seuraavaksi valmis? No, tämä oli hauska, koska siis tämä tuli hirveän hauskasti yllättäen ja oli ihanaa päästä tänne jakamaan tietoa meidän tulevasta kampanjasta, niin oikeasti haluan vain sanoa, että suosittelen kaikkia lähtemään tutustumaan, mitä kaikkea voisit tehdä sen eteen, että ilmastokriisi oikeasti tulisi kohdatuksi tässä ja nyt, ja helppo tapa tulla mukaan on lähteä erilaisiin infotilanteisiin, joista saat lisää tietää kapinasta ja siitä, miten käytännössä pääset mukaan. Ja sen jälkeen voit lähteä sitten meidän koulutusten kautta toimimaan aktiivisesti elokapinan sisällä, elokapinasta ulospäin. Ja myöskin tarvitaan henkilöitä, jotka tekevät takana töitä. Esimerkiksi some tarvitsee ihmisiä, media tarvitsee ihmisiä. Eli oli sinun osaamesi oikeastaan ihan mitä tahansa, aina löytyy tilaa, jossa voit toimia elokapinassa kapinaa eteenpäin viedäksesi. Ja ainakin voit jakaa sitä sitten ystävillesi, kun olet siitä enemmän saanut informaatiota, koska tämä tietoon perustuva juttu, jota elokapina pitää esillä, on nimenomaan se, että tutkimusta täytyy kunnioittaa ja arvostaa, ja tutkimusten mukaan pitää uskaltaa toimia ilmastokriisiasioissa. Kiitos, Rile, ja elokapinaanhan voi kapinalliseksi liittyä kuka vaan. Kiitos. Kiitos, kiitos. Ja nyt me sitten jatketaan tässä Rosebud-lavalla. Meillä on ollut tässä aiheena, tai on ollut erilaisia rauhantyön muotoja, ydinsodan vastustamista, Palestiina-kysymystä, ja nyt varmaankin Teemu Matinpuro on valmis tulemaan tänne Suomen rauhanpuolustajista. Ja voin kertoa, että minä harmaahapsi tässä olen, Arja Alho, olen Ydinlehden päätoimittaja, joka on yksi rauhanliikkeen julkaisuista. Teemu, kerro, mitä Suomen rauhanpuolustajat tekevät? No, meillä on hyvin monipuolista toimintaa, ja osittain se tietysti kertoo siitä, että meillä on hyvin erilaisia jäseniä ja hyvin erilaista toimintaa. Että meillä on ammattiyhdysporukka, joka pyörittää tämmöistä työpaikkojen rauhantoimikuntaa, jolla on tämmöistä AY-väen rauhanpäivät, ja tänä vuonna ne on marraskuussa Vantaalla. Sen lisäksi me julkaistaan rauhanpuolustajalehteä, joka ilmestyy 6 kertaa vuodessa, ja joka käsittelee hyvin laajasti rauhan kysymyksiä. Ja tyypillisesti rauhanpuolustajille, kun me nähdään, että sota ei ole vain niin kuin se tilanne, jossa aseet vaikenevat, vaan rauha on myös tämmöinen positiivinen asia, johon kuuluu sekä taloudellinen tasa-arvo, ympäristön suojelutilanne ja niin edelleen. Eli se varsin laajasti kattaa. Ja totta kai meidän ehkä ne kova ydin on turvallisuuspoliittiset kysymykset, Suomen NATO-jäsenyys, DCA, yhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa, aseiden riisuntakysymys laajemmin ja erityisesti tietysti kampanjointi Suomen saamiseksi mukaan ydinaseet kieltävään sopimukseen. Mutta sen lisäksi meillä on hyvin vahva perinne solidaarisuusjärjestönä ja me edelleen kampanjoimme muun muassa Länsi-Saharan itsenäistymisen puolesta samoin kuin Palestiina ja erityisesti esimerkiksi nämä kurdikysymykset on ollut hyvin vahvasti esillä toiminnassa. Joo, se on
varmaan juuri rauhanpuolustajien semmoista niin kuin pitkäjänteistä toiminnan aluetta ollut nimenomaan kansallisten vapautusliikkeiden toiminnan tukeminen ja tunnetuksi tekeminen. Ja sitten kun sitten tavallaan niiden demokraattisten rakenteiden vahvistaminen ja kaikkien mahdollisten korvausten ja muiden sovittelujen tekeminen, jotka sitten kun demokratia on päässyt voitolle, niin silloinhan ei vielä se yhteiskunta ole valmis, vaan tarvitaan monennäköisiä toimia ja tukea, jotta niin kuin päästään siirtomaavallan aikaisista rasitteista ja ikeistä eroon. Mutta mainitsit nyt tuossa nämä turvallisuuspolitiikan kovat ytimet ja nimenomaisesti nyt Suomen liittymisen NATOon. Me olemme siis liittyneet siihen ja olemme siis sotilaallisessa perheessä, jossa suurin mahti, sotilasmahti on ehdottomasti tietysti Yhdysvallat ihan jo asearsenaalinsakin takia. Ja nyt on eduskuntaan tulossa sitten tämä Yhdysvaltain ja Suomen välinen puolustussopimus. Tarvitaanko me sellaista? No, meidän rauhanpuolustajien mielestä sellaista ei todellakaan tarvita. Että tässä tapauksessa me vaan sidomme käteemme täysin Yhdysvaltojen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, joka tietysti lähtee niiden omista kansallisista eduista eikä meidän eduista. Ja kuten tiedetään, Yhdysvalloissa tulee olevan presidentinvaalit. Me emme yhtään tiedä, minne suuntaan Yhdysvaltojen ulko- ja turvallisuuspolitiikka etenee. Ja omalla tavallaan me vähennämme sitä liikkumatilaa, mikä meillä on aikaisemmin ollut niin kuin itsenäisessä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Ja samalla tavalla ikään kuin näiden asehankintojen ja muiden kautta, niin me olemme yhä enemmän ja enemmän naimisissa. Ja muun muassa Stubb, muistaakseni presidentinvaalikampanjassakin puhui siitä, että Suomella ei ole enää, ei se näin suoraan sana, mutta käytännössä omaa itsenäistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, vaan on vain osa liittokuntia ja tässä suhteessa sitten myös Yhdysvaltojen kanssa erityissuhde. Niin. Yhdysvaltain ja Suomen välisessä DCA-sopimuksessa on erittäin paljon yksityiskohtia, jotka rajoittavat itse asiassa suomalaista demokratiaa ja Suomen mahdollisuutta tehdä rajoituksia sille toiminnalle, jota Yhdysvallat Suomen rajojen sisäpuolella sotilastukikohdissa tai mahdollisissa asevarastoissa tai yhteisissä harjoituksissa tekee. Itse asiassa Yhdysvalloilla on erittäin paljon maailmalla sotilastukikohtia, paljon enemmän kuin diplomaattisia edustustoja. Ja tässä sopimuksessa tosiaan lähdetään siitä, että jos amerikkalainen sotilas nyt sitten riitelee jonkun kanssa, niin tätä asiaa ei käsitellä Suomen oikeusistuimissa, vaan he voivat päättää, että se käsitellään nimenomaan amerikkalaisessa järjestelmässä ja heidän sisäisenä kysymyksenä. Sitten on paljon sääntöjä siitä, että me luovutamme maa-alueita ja tiloja maksutta ja Suomeen voi tulla ilman passia ja on monia tämän tapaisia asioita, jotka tulevat merkitsemään sitä, että Yhdysvalloilla on hyvin itsenäinen mahdollisuus toimia täällä. Ja ehkä isoin kysymys on varmaankin juuri tämä kysymys ydinaseista. Kerro siitä. No, osittain ehkä jatkan tuosta, että tämä sopimus on hyvin suuripiirteinen ja siinä ei ole oikeastaan minkäänlaista riitojen käsittelyelintä, vaan että kaikki asiat sovitaan yhdessä, mutta ei ole minkäänlaista mallia siitä, että miten sitten, jos olemmekin eri mieltä asioista. Ja kuten sanottu, muotoilut ovat niin suuripiirteisiä, että periaatteessa, en tarkoita, että näin käytännössä tapahtuisi Yhdysvallat, voisi perustaa sotilaskaupungin Suomen alueelle tämän sopimuksen perusteella. Siellä on oikeudet kauppaan, postiin, valuutan käyttöön ja niin edelleen. Mutta sitten tietysti tämä olennaisin kysymys ehkä, joka on pelottavinta tämän nykyhallituksen politiikassa, että he haluaisivat avata tämän keskustelun siitä, että voiko Suomen alueella rauhan aikanakin liikutella ydinaseita. Ja tämä on mun mielestä äärimmäisen vaarallinen politiikka, jossa niin kuin me ikään kuin antaisimme sitten Yhdysvalloille, tietäisimmekö me, että he tuovat ydinaseita. Yhdysvalloilla ei ole tapana esimerkiksi ilmoittaa, että onko aluksissa tai lentokoneissa ydinaseita tai ei. Ja tämä, niin kuin, mä en usko, että tämä millään tavalla lisäisi Suomen turvallisuutta se, että jos ajatellaan venäläistä näkökulmaa siitä, että he eivät tietäisi, onko Suomen alueella ydinaseita vai ei.
ja voisi vaan miettiä sitä. Ja tämähän tietysti sotilastrategisesti tarkoittaa sitä, että kun ydinaseista puhuttaessa, jos tämä globaali, tietysti ehkä turha puhuakaan, koska jos se syttyy, niin se on maailmanloppu, mutta omalla tavallaan se riski, se reagointiaika, mikä Venäjälle on, on aivan erilainen, jos ydinaseet on tässä 350 kilometrin päässä Pietarista kuin että ne tulee Länsi-Saksasta tai sitten puhumattakaan strategista niin kuin mannerten välisistä ydinaseista. Niin, näissä, nämä sopimukset ovat aika erilaisia eri maissa. Norjan ja Yhdysvaltojen välillä on myöskin puolustussopimus, mutta siinä on lähdetty siitä, että ydinaseita ei Norjan oman kansallisen lainsäädännön perusteella voi siellä olla. Meilläkin on toistaiseksi tietysti ydinenergialaki voimassa, jonka kautta tietysti voimme myöskin näin sanoa, mutta nythän on vireillä ydinenergialakiin liittyvät muutostarpeet. Ensinnäkin siksi, että eräs vihreäksi itseänsä kutsuma puolue on sitä mieltä, että suuri ydinvoimala on suuri riski ja pieni ydinvoimala on pieni riski, mutta ydinvoimalasta on kuitenkin edelleen kysymys. Ja nyt on sitten tästä kysymys sitten, että sallitaanko niitä ja sen takia saatetaan muuttaa. Siis tarkoitan, että sallitaanko näitä pieniä ydinvoimaloita keskellä asutusta, niin sen takia varmaankin sitten ydinenergialaki on pöydällä. Ja nykyisessä ilmapiirissä tämä on aika iso mahdollisuus sille, että Suomi tosiaankin muuttaa niin paljon sitä ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjaa, joka aikaisemmin lähti siitä, että Suomen turvallisuus rakentuu siitä, että Suomi ei anna käyttää aluettaan minkään